päivää, eli Euroviisut alkaa tänään. Eli nyt kisataan, kuka on tämän Euroviisun laulaja voittaja. Kuka on tämä? Ja iso merkitys on eli viime vuonna oltiin Portugalissa, eli kisattiin, eli voittaja oli se Israel, se Netta. Eli nyt tämä on Israelissa tämä Euroviisut. Ja eli on yli 2 tunnin lähetys aina. Aika myöhään alkaa se lähetys. Ja lähetys alkaa aika myöhään. Aina. 3 lähetystä on luvassa. Eli tulee TV2:lta, Yle TV2:lta tämä 10:00, eli 22:00, eli nyt ensimmäiset finaalistit rakennetaan, eli 2 semifinaalia ja sitten on finaali, silloin on se voittaja. Eli taturi on ensimmäisessä, eli Suomessa, eli Suomen edustajan tämä Tarude, eli kilpailee, on Suomen edustaja. Ja niin, Suomen edustaja. Eli ensimmäisessä semifinaalissa on myös tämä Suomen edustaja, eli Tarude, eli suomalainen edustaja. Taistelee Suomen tästä finaalipaikasta. Ja toivotaan Suomi pääsee finaaliin, kuin viime vuonna Saaran Allon kanssa. Niin. Ja kestää 2 tuntia 15 minuuttia tai yli sen. Ja sitten, eli tiistaina tulee se lähetys. Sitten seuraavan semifinaalin lähetys altaa sama aikaa, eli 22:00. Silloin on taas sama lähetys, eli 22:00. Taas. Sitten lauantaina on se. Oli toinen semifinaali Euroviisuissa, eli 22:00 ja loppuun 25:00. Ja sitten lauantaina on tämä Euroviisu-finaali, eli 22:00, ja on pitempi. Eli on finaali, eli on 3 tuntia 50 minuuttia, ja ensimmäiset semifinaali kestää 2 tuntia 15 minuuttia. Eli tämä kestää metei 2. Joo, 2 melkein. Silloin rakennetaan ensi vuoden Eurooppa. Eli missä järjestetään Euroviisut ensi vuonna. Eli nyt. Eli Euroviisut. Eli nyt kuunnellaan tämä. Nähdään etiakossa herrasakkaat herrouvat, eli nyt tulee tämä Netta Töy Israeli V Grand Villa Euroviisun 2018, eli viime vuoden Euroviisun voittajan biisi, laulu tulee nyt, eli millainen on aivan mahtava, eli nähdään etiakossa herrat ja rouvat ja moikka. Mä katson kaikki Euroviisut, eli semiviina, mä tykkään näitä katsoa Euroviisuja, mä katson näitä Euroviisuja, kaikki Euroviisut mä katson, eli aina, mä haluan katsoa kaikki Euroviisut tässä,
Eli nyt tulee tämä nettäjänä häiriössä, herrat, rakkaat herrat ja ruuvat ja muista. Not your fault.